Oli ihana talvipäivä. Pekka vaelsi ystäviensä Tankan ja kissan kanssa lumessa. Pieni lintu istui puussa ja katseli heidän jälkeensä. Pekka! Pekka! Huusi isoisä. Hän ei kuule mitään, kuten tavallisesti murisi hän ja tömisteli ystävystensä jäljessä. Pian hän oli saavuttanut heidät. Tule Pekka, sanoi isoisä. Tule sisälle taloon. On jo myöhä ja tulee pimeää. Koska Pekka, Ankka ja kissa olivat jo väsyneitä, he lähtivät heti kotia nurismatta. Se pieni lintu visersi heille hyvästiksi ja lensi tiehensä. Kun he olivat sisällä talossa, sanoi isoisä Pekalle. Katso tämä viesti sinulle sillä aikaa, kun telmit ystäviesi kanssa lumessa. Hän antoi Pekalle hienon puukivärin. Oo ei, sanoi kissa. Minä luulen, että hän haluaa sen mukaansa sänkyynkin. Illallisen jälkeen istuivat isoisä, Pekka, kissa ja Ankka kuten joka ilta ja heillä oli viihtyisää. Kuuletko Pekka, sanoi isoisä, se on susi. Ne löytävät vain vähän syötävää näin talvella ja tulevat siksi lähemmäksi maalaiskyliä. Siis ole varovainen, älä mene kauemmaksi talosta kuin aidan luo. Siis kysyi Pekka. Susi tulee vain yöllä ja sinä olet kuitenkaan ulkona. Ei, sanoi isoisä. Se ei tule vain yöllä. Kun susi tulee oikein nälkäiseksi, unohtaa se kaiken varovaisuuden ja tulee talojen lähelle myös päivällä. Kuuletko? Se on jo hyvin lähellä meitä. Se on varmasti hyvin nälkäinen. Kun Pekka lepäsi sängyssään sinä iltana, kuuli hän pitkään suden ulvonnan. Hän päätti, että hän jo seuraavana aamuna vangitsee suden. Sitten ei isoisän tarvitse enää olla peloissaan. Seuraavana aamuna nousi Pekka hyvin aikaisin ylös. Ankka, tule tänne, huusi Pekka. Miksi olet ottanut kiväärisi mukaan, kysyi Ankka. Minä haluan vangita suden kiväärilläni, sanoi Pekka. Tuletko mukaan? Eihän siinä voi mitään tapahtua, koska sinulla on kiväärisi mukana, mietti Ankka. Kuinka sinä taaperrat hauskasti, sanoi se pieni lintu Ankalle. Sinä olet merkillinen lintu, et osaa edes lentää.
Lopettakaa se riitely te kaksi, sanoi Pekka. Siihen meillä ei ole aikaa. Ankka ja minä haluamme vangita suden. Sinä pieni lintu, haluatko auttaa meitä? Jos sinä luulet, että voin olla avuksi tavalla tai toisella, tulen tietenkin mukaan, piipitti se pieni lintu sävyisästi. Kissa ei vielä ollut saanut aamiaista sinä aamuna ja hänen ruokahalunsa lisääntyi nähtyään sen pienen linnun. Pekka, Ankka ja se pieni lintu neuvottelivat jo, miten parhaiten onnistuisivat suunnitelmissaan. Varo, pieni lintu. Oi kissa, nauroi Pekka. Jos sinä ajoit liivetä puuhun linnun luo, niin luovu ajatuksesta. Kun olet päässyt sinne ylös, niin se lintu on lentänyt pois jo kauan sitten. Sitä paitsi, sanoi Pekka. Sinä et saa syödä sitä pientä lintua. Se auttaa minua nimittäin meitä vangitsemaan suden. Vangitsemaan suden, ilahtui kissa. Sitten tulen minäkin mukaan. Suden vangitseminen on hyvä asia. Isä ihmeteli kotona, missä Pekka voisi olla näin kaikaisin. Pekka ja hänen ystävänsä olivat jo niin kaukana, että hän tuskin voisi nähdä heitä. Enkö ole sanonut Pekalle, että on liian vaarallista mennä niin kauaksi talosta, torui hän. Hän juoksi kiihtyneenä Pekan ja ystävien jälkeen. Pekka! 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 Pekka, enkö ole kieltänyt sinua menemästä näin kauas? Torui isoisaa, kun hän oli saavuttanut ne 4 ystävystä. Mutta minä haluan vangita suden, alkoi Pekka selittää. Vangita suden, huusi isoisaa kiihtyneinä. Sinusta on tullut mieletön. Mars, takaisin taloon! Pahoillaan siitä, että isoisä niin kovasti pelkäsi sutta, kävelivät Pekka ja ystävänsä kotia kohti. Talon ulko-oven edessä hyvästelivät kissa, Ankka ja pikkulintu Pekan. Nähdään Pekka, nähdään Pekka! Kun Pekka ja isoisä olivat tulleet tupaan, otti isoisä Pekan kiväärin ja laittoi sen kaappiin. Oi Pekka, sanoi isoisä, minä tiedän, että sinä olet iso ja vahva, mutta susi on vielä isompi ja vahvempi kuin sinä. Älä koskaan enää yritä vangita sutta. Se on paras, että sinä tästä päivästä lähtien pysyt sisällä talossa. Isoisä istui keinutuolinsa ja nukahti pian. Suden vatsa kulisi aina vain enemmän. Se ei kestänyt enää olla nälissään. Ja se päätti lähteä maalaiskylään. Oli sitten kirkas päivä tai ei. Kun se tuli metsän laitaan, näki se Ankan uivan keskellä lampea. Hitto viekö, niin kauan kuin Ankka ui lammessa en voi vangita sitä. Mutta samassa huomasi Ankka, että vesi oli hyvin kylmää ja taapersi rannalle. Mutta Ankka ei lainkaan huomannut sitä pientä lintua. Pekka seisoi ikkunan luona ja huusi, kiiruta Anka, juokse pois! Mutta Anka ei luonnollisestikaan voinut kuulla häntä. Varo Anka!
Mikä nyt on hätänä? Pekka juoksi nopeasti ulos, mutta se oli myöhäistä. Hän ei enää voinut auttaa Ankkaa. Susi nuoli tyytyväisenä kuonoaan ja juoksi takaisin metsään. Kun Pekka ehti lammelle, istuivat kissa ja pikkulintu surullisena puussa. Nyt ei itkeminen auta, sanoi Pekka viimein. Nyt me joka tapauksessa vangitsemme suden. Kuuletko, sanoi Pekka niille toisille. Susi on nyt jo taas nälkäinen. Ja koska se on niin ahne, niin se menee varmasti ansaamme. Odottakaa minua tässä. Kun Pekka tuli takaisin, oli hänellä pitkä köysi kädessään. Kuuntelehan tarkasti, pikkulintu, sanoi Pekka. Lennä sinä nyt suden luo ja lentele sen kuonon ympärillä. Sillä tavalla houkuttelet sen tänne. Minä kiipeän puuhun ja kun susi on täällä, voin minä vangita sen. Pikkulintu ymmärsi asiat ja lensi metsään. Pekka kiipesi ylös puuhun kissan luo. Se ei kestänyt kauan ennen kuin pikkulintu oli löytänyt suden. Sillä välillä oli Pekka tehnyt silmukan köyteen. Ja samaan aikaan kun pikkulintu ärsytti enemmän ja enemmän sutta, pudotti Pekka hitaasti köyden alas. Susi raivostui enemmän ja enemmän ja huomasi vasta menneensä ansaan, kun Pekka voimakkaasti nykäisi köydestä. Susi ulvoi niin hirveästi, että se kuului kauaksi metsään. Koko päivän olivat metsästäjät olleet metsässä ja etsineet sutta, mutta eivät ole tähän mennessä löytäneet pienintäkään jälkeä siitä. Nopeasti sanoi yksi metsästäjistä. Se kuulostaa siltä, että susi on jo lähellä kylää. Meidän pitää vangita se ennen kuin se tekee suuria vahinkoja. Kun metsästäjät tulivat metsän reunaan, näkivät he suden hyppivän ympäri yhden puun alla lammeleillä. He näkivät myös, että Pekka, kissa ja pikkulintu istuivat puussa. Älä pelkää, Pekka, huusivat he. Me ammumme suden ennen kuin se tekee sinulle pahaa. Ei, ei, huusi Pekka. Ei teidän tarvitse ampua, minä olen jo vanginnut suden. Vasta nyt näkivät metsästäjät köyden, joka oli suden suussa. Epäilen tulivat he lähemmäksi. Pekka on vanginnut suden, sanoivat he hämmästyneinä. Ja ylpeinä kertoivat Pekka, miten he olivat olleet viekkaampia kuin susi. Sisällä talossa oli isoisä herännyt suden ulvontaan. Pelästyneinä katsoi hän ulos ikkunasta. Varjelkoon, huusi hän ja juoksi samassa ulos.
Sillä välillä olivat metsästäjät sidoneet suden riukuun kiinni, pää alaspäin. Nyt voimme helposti kantaa sen kylään ja näyttää kaikille ihmisille, sanoi yksi metsästäjistä Pekalle. Katso, muusi metsästäjä isoisälle. Pekka on vanginnut suden. Minä myös, visersi pikkulintu. Isoisä oli hämmästynyt. Sinä et ole vain vahva ja rohkea, sinä olet myös viisas, sanoi hän Pekalle. Mitä? Sanoi isoisä. Mitä? Sanoivat metsästäjät. Se on ankka, huusi Pekka kiihtyneenä. Susi on ahneuksissaan niellyt sen elävänä. Kaikki iloitsivat ankan kanssa. Matkaan, huusivat metsästäjät. Voiton riemuisina lähtivät kaikki maalaiskylään. Pekka on vanginnut suden, huusivat metsästäjät. Maalaiskylässä sidoivat se suden ylös roikkumaan keskelle toriin. Kaikki ihmiset rensivät paikalle. He pitivät suuret juhlat iloissaan siitä, että heidän ei enää tarvinnut peljätä sutta.